No, niitä on monta. Tästä tulee tällainen nössöavaus, eli mulla oli ilo olla erittäin hyvät kaikki opettajat ja muut pedagogit, taideteollisen korkeakoulun vuosien aikana, mutta oli muutama tapaus, jotka eivät itse asiassa olleet mun opettajia virallisesti, mutta joihin mä tutustuin käytävillä ja pajoilla ja näin, ja yksi niistä oli Pasi Järvinen. Ja Pasilla oli teolliseksi muotoilijaksi, mikä oli hänen tittelinsä, vähän omanlaisensa filosofia sen koko maailman ja bisniksen suhteen, että miten hän teki työtään. Ja tietysti minulla oli myöskin, mä en koskaan ollut ymmärtänyt sitä, miksi meitä pitää kategorisoida niin tiukkoihin lokeroihin, että yksi piirtää tuoleja ja toinen tekee teollisuudelle hammasharjoja ja kolmas tekee julisteita ja sitten yksi tekee keramiikasta astioita, vaan minulle nämä oli kaikki sama asia, rakkaus teollisuuteen, Pasi oli tällainen. Ja hän teki siinä omassa aika konservatiivisessa teollisten muotoilijoiden maailmassa hyvin omanlaisia juttuja. Kun me sitten juteltiin käytävillä tai pajalla asioista, niin syntyi semmoinen aika nopeasti syvä ymmärrys toisiimme. En voi sanoa, että syvä rakkaus tai syvä ystävyys edes, koska Pasi edusti kyllä sillä tavalla perinteistä suomalaista miestä. Vähäsanainen, eikä liikaa mennä avautumaan ja antamaan tunteelle ehkä tarpeeksi tilaa, mutta hän oli äärimmäisen älykäs ja kiinnostunut kaikesta ja täysin semmoisella rauhallisella, hyvällä, ihan niin kuin harmonisella tyylillä toteutti omia asioita ja otti minut mukaan niihin. Joten minä sain luksuksen olla tavallaan kärpäsenä seinällä, kun hän teki omia töitään, ja se johtui sittemmin muutaman vuoden myötä siihen, että mä myös tein hänen kanssa joitain projekteja kimpassa toimistossa, missä hän oli duunissa. Ja se oppi, mitä mä häneltä olen saanut, on tietysti ikimuistoinen ja ollut todella tärkeä mun omalle uralle, jos nyt mun urasta kukaan välittää, mutta siinä tapauksessa kyllä.